heti perään tuon ohituksen Salmenautio Heiman Kaasinen Nurmiperäkivi Oks. Ja nyt pääsuoralla Saarniala uudelleen joukon kärkeen. Roope Ropanen, 14 lappalainen, 5.
Samu Vartanen 6. Veeti Pilli. 7. Mikko Kivinki 8. Lauri Munnen Ropanen.
4 kärkikuskia pyrkii erottautumaan tuossa kympin satissa. Siinä Saarniala Sauvio Sakko siirtyy vasemmalle kääntymässä neulan silmässä kärkeen. Saarniala on ensimmäisenä ruutulipulla
Risu Salmen autio. Autio toisena, Jani Heiman kolmantena, Miro Sappo neljäntenä. Viides, Ossi Peltola. Hietasalo seitsemäs, Niklas Peräkivi. Kahdeksas, Eemi Björn. Yhdeksäs, Oona Oksanen. Ja kymmenentenä, Tonni Herranen. Näin on saatu päivän ensimmäinen finaalia jo ajettua Minimax-luokka. Yeah.
mainioitaan, eli kilpäläistä ja Lainetta.
Elikkä Toikka, Lehtonen, Pauli, Lehtonen. Mikä aloitetaan? Kannattaa aloittaa pitkään. Sinne laitetaan.